yhteisiin penkkiin. Tuli on hirveä pumppi. Varmaan jotain enkkara-autoa. Kato mikä perä. Se on aika hyvä. Oo. Joo. Tee hauisten. Tuntuu vaan, että se on vähän kasvanut. En mä sitä tiedä. Ai hitto. Tiedätkö sen punnerushaaste? Mun piti kuvaa niille pätkä. Haluatko kuvaa ja laskea kun mä teen? Joo, voin mä. Muista laskea sit kaikki. Joo. Laske ääneen vaan. 20, Tää? 2, 3, 2, 4, 2, 5, 1, 2, 1, 3, 1, 3, 2, 3, 3, 4, 3, 5, 3, 6, 3, 7, 3, 8, 3, 1, 40. Mä luulin, että mun pitää. Ai, sorry. Eikö oikeesti? Voit lepää vaan. Paljon näet pitää. 80. Sorry, mulla oli vähän kylmä. Ei mitään.